Moi ja tervetuloa seuraamaan taas Daily Vlogia. Nyt on perjantai ja tänään on se päivä, kun tämä vihdoin lähtee. Eli Heidi värjää mun hiukset. Ja mä mietin, että olisiks mä nyt värjännyt jo toisella värillä, koska mulla on mielessä, mikä on mun seuraava hiusväri. Mut mä päätin, että nyt ei ole vielä sen aika. Mä pitäydyn nyt vielä tässä liilassa. Ja tänään me siis värjätään tää elämää pidempi tyvikasvu pois. Ja mä oon lähes nytte puuvillaan. Mä käyn hakee sieltä vähän värejä. Pitää ostaa vaalennusväriä ja sitten käyn vielä jossain parturissa hakee liilaa väriä. Mut katsotaan mitä kaikkea mä kuvaan. Nyt on liilat haettu Harlekinista ja nyt mä haen vielä sittarista pari vaalennusta. Mä ajattelin olla villiä kokeilla tämmöstä, missä on vaalennus ja sit kans vissiin liilaväri. Mut mun pitää ottaa kyllä kaksi, koska mulla on niin paljon tukkaa. Nyt seuraa ostosten esittely sittarista. Kaksi näitä splat värejä. En tiedä yhtään millaisia on. Ja sitten perinteiset. Tämmönen Paint Deep Purple, koska tää on sinisempi liila. Mä haluaisin vähän sinisemmä liila, mut sit mulla on tarjauksessa tulee vihreä esille, niin sit tarvii olla punaisempikin liila. Niin sit tää on semmonen vähän niinku pinkimpi. Tää kyllä oikeesti niinku hämää tää väri. Tää on mukamas sama värinä kuin tää, mut oikeesti tää on tosi pinkki. Sen lisäksi mulla on mukaan punainen punainen color mask, niin saa sitä vihreät taitettua pois, jos tää ei purre. Me ollaan niin pinnallisia, että meidän oli pakko laittaa vähän meikkiä, koska videot ja snapit. Mut parhaat snappistorit syntyy oikeesti hiusta värjäämisestä. Koska vihreä hirviö. Valinta tää on vihreä. Siis jos olette kattonut mun maistoreja silloin, kun meillä on ollut hiustavärjäyspäiviä, niin mullahan on tosi mielenkiintoinen tukka. Tai jos olette kattonut mun vanhoja videoita, koska niissäkin joissain näkyy, niin kun mulla vaalentaa hiuksia, juurta, niin osa mun hiuksista muuttuu semmoiseksi mintuvihreäksi. Ja se ilmeisesti johtuu siitä, että mun hiuksia on pigmenttiä, koska mä oon ennen tätä liilaa vaalentanut niin voimakkaasti. Niin sit mä joskus yritin värjätä niinku ruskeeksi täältä ylhäältä, niin siitä tuli semmoinen myrkkyvihreä. Ja sen jälkeen, aina kun ollaan värjätty, niin se vihreä on tullut sieltä. Ja siis se on oikeastaan aika pelottava vihreä. Se on semmoinen niinku ihan semmonen siis vaalea mintuvihreä. Ja se on oikeasti aika hämmentävää. Mutta ei kannata pelätä sitten, kun näette sen. Sen saa kyllä taitettua pois. Mä oon joka kerta ollut niin epäileväinen silleen, että tää ei tule lähteä tästä mihinkään. Mulla tulee vihreä liilat hiukset. Mut kyllä se on aina vaan sieltä niinku lähtenyt pois. Kokemus tähän asti on ainakin positiivinen, koska me avattiin nää. Ja täällä on tätä, mikä tää on, onko tää niinku kehitysemulsio tää neste? Kai. Ja sitten nämä vaalennusjauheet, niin siis nää on aika isoja. Silleen kiva. Rahalle vastinetta. Ja sit täällä tuli vielä se liilaväri. En sit tiedä, mitä tää toimii, mut kuitenkin vaalennukset maksaa yleensä joku, varmaan just joku 12 euroa, niin tästä tuli nyt siis silleen kaikki. Toivotaan, että tää toimii hyvin myös. Koska jotenkin tää paketti on niin semmonen kämmäinen, että ei ehkä lupaa kauhean hyvää. Tää väriaine on ihan sairaan tuju. Siis tää silleen tuntuu just kyllä päänahaset on niinku voimakkaat vaalennukset. Ei niinku silleen, en mä tiedä sattuuko se, mut semmonen, se niinku pistelee ja sit siitä kuuluu semmonen pieni poksuminen, kun se väri aina vaikuttaa. Mut täällä taas, kuten näette, ihana valinta, talon vihreä tulee esille. Tää on oikeesti ihan sairaan hieno väri, jos olisi vaan koko tukka tommonen. Viimeisiä viedään. En olisi kyllä enempää ehkä jaksanutkaan, koska tää oikeesti aika paljon pistelee. Ja nyt joku kommentoi silleen, pitää heti pestä pois, jos pistelee. Mut kun mulla on tosi silleen hilseilevä päänahka, että se on vähän rikki se ihoni. Musta tuntuu, että niinku kaikki värit kyllä tuntuisi tältä just nyt, varsinkin kun talvi aina ihan sairaasti kuivattaa päänahkaa. Mutta tämä vihreä on kyllä miellyttävä. Nyt on vaalennus juuressa ja täältä alkaa kyllä kuoriutua aika kivoin sävyihin.
siis tästä kun katsoo, niin ei kyllä oikeesti uskois, että sitä saa niinku sit peitettyä, mut kyllä se vaan sit aina onnistunut ja mä oon silleen itse varma, että se onnistuu tälläkin kertaa. Okei, eli tilanne on nyt tämä. On tämmöstä kellertävää, sit on vihreätä ja sit on tää mun oma liila. Vähän ehkä päänahka punottaa, koska mulla oli tosiaan aika rikki päänahka, mut kyllä se sit heti kun sen pesin, niin se helpotti. Kyllä se tietysti nyt tuntuu vielä semmoselta, että on vaalentanut, mutta musta tuntuu, että mä selvisin tästä kuitenkin ihan hyvin. Nyt me laitetaan hoitoaineeseen sekoitettua punaista kolormaskia poistamaan tää vihreä ja sit päästään liila pariin. Tämänhetkinen aika pelottavan näköinen vaihe on tämmönen ihana lohenpunainen kolormaski. Ja tällä taitetaan siis se vihertävä sävy pois. Toivottavasti se lähtee aika hyvin, niin se saa tähän päälle se liila. Ja toivottavasti se liila tarttuu tähän. Se on kyllä aina onnistunut, vaikka tää on oikeastaan aika pelottava prosessi. Okei, nyt mä oon pessy ton punaisen sävytteen pois. Ja hiukan vielä tommoset niinku ihan vähän tommoset vihertävää tai vihertävää ruskeet ehkä. Mut aika hyvin se kyllä taas peittyy se vihertävyys. Seuraavaksi me laitetaan sit liilaväriä. Toivotaan, että peittyy. Luultavasti tää juuri jää vähän semmoiseksi punaisemman liilaksi, mut se ei nyt haittaa yhtään. Nyt on käynnissä hiusteleikkuu ja tää on oikeesti vähän pelottavaa. Mun hiukset! Me leikataan nyt tässä välissä ja sit laitetaan se liila vielä. Oikeesti hiusteleikkaus on jotenkin niin pelottavaa. Vaikka mä tiedän, että Heidi ei oo niinku paljon. Jos mä menisin parturiin ja sit nois silleen, että otetaan vaan ne mitkä on huonot, niin sit mul tulis polkkatukka. Et sinänsä tää on niinku ihan kiva, et silleen voi luottaa, ettei sieltä lähde kauheesti. Ja sit kun ites tuntuu, että joo, et nyt mun leikattiin ihan sairaasti, et on tossa nyt varmaan, on siinä 10 senttiä ainakin. Ei mut ehkä ihan 10. Ei ehkä ihan 10 senttiä. 9,5. 9,5 senttiä. Niin sit ites tuntuu, että olisi ihan sikan lyhentynyt hiukset, mut sit muuta vaan silleen en mä edes huomannu. Koska ne on niitä semmosia haituvia, mitkä tulee niinku sieltä silleen sen yli, mihin suurin osa hiuksista loppuu, mutta sitten sieltä tulee semmosia pitkiä haituvia, mitkä näyttää tosi epäsiisteiltä, niin ehkä tää oli nyt ihan tarpeellista. Nyt mulla on leikattu mun hiukset. Nyt on siistit latvat. Ja nyt sitä liilaa väriä sitten. Me yhdistettiin tohon paketin suoraväriin niinku kolormaski ja hoitoaineet niinku mä aina teen suoraväreille. Tästä tuli tämmöstä mämmiä. Tai sitten tuli tämmönen tohna. Joo. Mitä tapahtuu? Joku kemiallinen reaktio. Saas nähdä, että pystyykö tuolla väriä. Onneksi on toinen purkki ja kaikki muut värejä, jos ei siitä niinku. Siis toi oli outoa. Siis mitä? Hyytely. Sinä kun olet opiskellut paaturiksi, niin miksi et käytä hanskoja? No mä tykkään semmoseesta näppituntua. Siis nyt näemme testin, että miten tää lähtee ihosta pesulla. Tää on niinku ennen ja jälkeen, että tää on se ennen. Pyhä perkele! Eipä oikein näitä irtoavan. No mieti, kun se on sun päässäs. Mut siis aika hyvä väri, jos tolleen tapahtuu. Ihan kivat kynnet. Meneekö sä töihin huomenna? Ei, purkeeks viikonloppua. Hyvä. Okei, siis ehdottomasti mä en ehkä suosittele ainakaan sekoittamaan noit värejä keskenään. Siis kyllä tänne vähän on liila, myös mun iho. Tää oli tosi sotkevaa, tosi pigmenttistä iholla, mut sit hiuksis niinku ei. Okei. Okay. Nyt vielä yksi yritys laittaa sitä omaa värisekotusta. Siitä tulee hyvä. Eikö se? Ehdottomasti. Saat sen toivottavasti. Toivottavasti. Tässäkään ei vielä näy se väri. Ehkä mun pitää mennä pian vessaan, kun musta tuntuu, että siellä on ehkä meidän semmonen puhtain valo. Tuli nyt siis kotiin ja kohta äiti tulee meille kylään. Mä oon jotenkin ihan uupunut, vaikka en mä oon tehnyt tänään oikein mitään muut kuin ollut tuolla Heidi tykönä ja kävi ostaa sinne värit. Mut jotenkin ihan semmonen. Tuntuu oikeesti sairaan oudolta, että tukka lyheni, vaikka on se nyt vieläkin tosi pitkä. Eikä siitä lähtenyt kuin semmoset haituvat
Mut silti jotenkin ihan outo tunne. Se on niin vaikea luopua tukasta, vaikka sitä kasvaa aina uutta.